Tervetuloa Forssan Pilvenmäelle. Täällä järjestetään heinäkuun viimeisenä viikonloppuna yksi Suomen suurimmista yleisötapahtumista, raviurheilun suurin tapahtuma, Kuninkuusravi. Suomen hevonen on Suomen kansallishevonen. Suomen hevosen ympärille rakentuu meidän kuninkuusravit. Viikonlopun päätteeksi kruunataan uudet kuninkaalliset. Kuninkuusravit mahdollistaa suuri joukko vapaaehtoisia ja talkoolaisia. Heitä tulee ympäri Suomea, mutta myös ihan seutukunnalta. Vapaaehtoisilla on merkittävä rooli läpi kesän valmistelutöissä ja itse tapahtumassa myös vastuullisia tehtäviä. Nähdään heinäkuun viimeisenä viikonloppuna kuninkuusraveissa Forssan Pilvenmäellä.